Nyt. No nyt se tiukkaa se köyli. No, mikä siinä? Se on pieni oksa, niin vitsi kun se on siinä kiinni. Meinaan lähteä mihinkään. Se on hojo täältä studion penkiltä. Joo, tästä jatkuu nyt sitten video tässä koivujen kaatopuuhissa. Ja siellä on nyt sakset puussa ja hyvä veto on laitettu sinne taljaveto ja ei muuta kuin sahaamaan. Ja kaatosahanahan toimii näissäkin puissa tuo Huskun 572 XP ja siinä on tuo 24-tuumainen laippa ja X-Cutin ketju. Ja noin. Ei muuta kuin kiilaa alle. Siellä on hyvä veto. Noin. Ja katsotaan lähteekö se menemään siitä pelkällä tuolla vedolla. Pikkusen ehkä joutuu naputtamaan. Ja se laittaa vielä toisen kiilan sinne. Ei mahu. Pannaan pienempi kiila. Noin. Nyt sillä on 2 kiilaa menossa sinne väliin. Ja sitten vaan puuta ohkaisemmalle, eli pitopuuta pienemmälle. Niin sinnehän se sitten lähtee tämäkin puu kaatumaan. Ja ei muuta kuin lähdetään sinne maastoon kuuntelemaan, minkälainen ääni kuuluu tästä puusta, kun se kaatuu. Jymps! Joo, kyllä toi on niin iso puu, että toi jätetään väliin. Niin tämä. Niin. Joo, jätetään se siihen. Se saa kasvaa vielä. Mikäs siellä kasvaa sisällä? No, se on ihan niinku toski isäukko on aikoinaan tehnyt, jotain linnunlenni. Niin just. Jostain, No otetaanko vielä jotakin? siis toi. Ja sit Se. se on, Ai se vielä. Niin. mut toihan se on se paskamaa. Mihin me se otetaan? Mutta tää nyt on taas kulmaa. No sehän menee tohon samaan läjään. Minun pelottaa noin juuri. Oi kato, no niin on. Niin, sen takia. Vai onko se kallellaan jopa tänne? Oh. Sen takia se on vaan niin sellainen. Se on tietysti mitä. Hän pääset täältä tunkilla työntää, niin me otetaan tähän samalla tavalla veto, koska tässä on sellainen vaihtoehto, että se kun muljahtaa, niin se on just tossa katoksen päällä. Tietysti siinä on yksi mahdollisuus tuohon väliinkin, mutta ei viitti. Otetaan se ton. Niin otetaan sitten se veto. Senhän voisi jopa ottaa siitä. Tulee vähän lyhyt matka, mutta mitä sitten? Joo, mitä sitten? Nyt onkin sitten vähän pienempi puu. Mutta mennään vielä tuolla isommalla sahalla. Suottapa sitä vaihtelemaan sahoja tässä. Tästä oli hankala, ei päässyt tuolla tunkilla työntämään, kun siinä on noita, olisikohan siinä vanhoja klapeja tuossa eessä, niin on vähän ahastila, jotenka ei muuta kuin otetaan sinne taas veto sinne puuhun ja koitetaan saada se tuolla köysivedolla sitten menemään oikeaan osoitteeseen. Aina tietysti sinne välikköön vähän se jotakin kiinteitä ainetta, että se puu ei pääse kaatumaan tuonne taaksepäin. Ja nyt siellä apumies veteleekin jo siihen malliin taljaa, että kyllähän se sinne lähtee. Noin. Ja ei muuta kuin alahan mennä alta pois. Ettei käy sillä tavalla, että jos se jostain syystä naksahtaa tuo pitopuu poikki, se kampiakin tonne oikein. Juu, ja takaisin maasta. Tuplasakset. Mitä? On siinä nyt jumalat osa. No sit tuo. Pitääköhän se tuo nyt Mitenhän sen kanssa nyt on? Saako sinne mistään vetoa?
Tuo kun se ei lähde tuo uuni tuosta mihinkään. Vitsi. Se on kyllä kans aika paljon kallella tänne päin. Ja tuuli vielä ottaa nyt vielä kiusaksi. Minua pelottaa, että se kun se hyppää, niin sit se on tuo uunit tosta hajalla. Kyllä. Joo, niinhän siinä sitten päätettiin, että tuo äskeisen pihan viimeinen puu, niin siihen otetaan sitten tuommoinen kiipeilykaato. Eli se kiivetään sinne latvaan ja sitten katkaistaan sieltä latva pois ja tiputetaan muutamat pätkät ja sitten kaadetaan se loppupuu siitä sitten kokonaisena. Mutta se jätettiin tuohon viimeiseksi ja hypätään tänne toisen pihan puolelle. Ja täällä oli 3 puuta, mitkä meni sitten ihan tunkkikaadolla. Näissä nyt ei oikeastaan mitään ihmeempiä. Vähän on pienenlainen tuo tila, mihin niitä kaataa, mutta tuolla tunkilla se aika kivasti saadaan suunnattua sinne oikeaan osoitteeseen. Noin. Sitten onkin tämmönen kohtalaisen vinopuu, ja se on vähän se kallellaan, niin kuin nyt tuosta kuvasta näkyy, niin tuonne keltaiseen taloon päin. Ja sittenhän meillä on myöskin vastatuuli, mihinkä tää pitää kaataa. Joten tässä nyt joutuu sitten tekemään pieniä temppuja, että tää saadaan menemään kokonaisena oikeaan suuntaan. Noin, siellä on kaatolovi tehty, huolellinen kaatolovi, ja sitten ei muuta kuin takapäin tuo kaatosahaus. Pikkusen tunkkia työnnylleen, vinolle työnnölle, ja sinnehän se puu lähtee kaatumaan. Noin. Ja kattokaa miten vino tuo puu. Ai hyvä tavaton. Se on kyllä ihan mahdoton mutkalla se. Sitten pitää katsoa jo, että onko siellä sahassa ainetta. Eli aina kun lähdetään kaatamaan puuta, niin pitäisi muistaa katsoa, että siellä tankissa on polttoainetta. Että ei käy niin, että kun alkaa sahaamaan, niin kesken sen sahauksen loppuukin sitten tuo bensa. Ja siinä voi olla pahoja juttuja sitten, jos käy niin, että polttoaine loppuu kesken sahauksen. Niin aina pitäisi muistaa kahtoa, että sillä sahassa on sitä ainetta. No niin, siitä lähtee se. Ja ei muuta kuin huolellinen suuntaus. Pitää hyvin katsoa, mihinkä se oikein menee se kaatoloven suunta. Ja sitten vaan luottaa siihen omaan silmään ja antaa mennä. Noin, yläsahaus ensin ja sitten alasahaus. No. Ja ei muuta kuin antaa soittaa vaan. Sitten tässä nyt kävi semmonen juttu, että onneksi on kahtokepa. Ai että, siellä oli hyvänen aika katselija tulossa tulilinjalla. Otetaanpas vielä tuosta hidastettuna. Siinä ei kyllä nyt katselija huomannut yhtään, että täällä on kaatamassa puuta. Ja ai etsi, se olisi just tullut tuo mies tuohon kaatuvan puun alle. Ja tämä on nyt se juttu, mitä pitää muistaa, kun kaavatte puita. Eli aina ennen kuin aletaan sitä tekemään sitä lopullista kaatosahausta, niin muistetaan vielä katsoa, että ei vaan mistään kukaan pääse sivullinen katselija sitten tulemaan siihen kaatuvan puun linjalle. On se sitten tie tai joku tämmöinen pihamaa, niin koskaan ei tiedä, mistä sieltä sitten tulee. Mutta tässä oli kyllä lähellä sellainen, että tuo olisi katselija tullut sieltä tuon kaatuvan puun alle. Mutta onneksi se saatiin nyt sitten sivuutettua ja saadaan pistettyä
tämäkin puu siihen oikeaan osoitteeseen. Noin. Kyllä, sitten vaihdetaan takaisin tänne ensimmäiseen talakoopihaan. Ja siellähän sitä onkin sitten jo mies kiivennyt sinne puuhun. Ja niin kuin tuosta nyt näkyy, miten tuo pöly lähtee tuulen mukana. Eli todella kova oli tuo tuuli. Ja ennenkin se oli niin kuin puuskainen. Eli tosi kovia tuulenpuuskia oli. Ja välillä ei tullut yhtään. Ja välillä sitten tuuli ihan mahdottomasti. Ja tää on kyllä... Mutta onneksi se oli tuonne oikeaan suuntaan. Eli sai tiputtaa tuon latvan niin kuin myötätuuleen. Ja se on aina mukava. Sitten tietysti vastatuuleen on vähän hankalampi noita kiipeilykaatohommia sitten tehdä. Pitäisi olla ihan hillitön se veto. Mutta sinne lähtee latva ja lähdetään katsomaan minkälaisia mietteitä miehellä on siellä puun latvassa. Eli otetaan puheet sinne puun latvaan. Kaksi, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tuntia. 2, 3, 8. Joo. 8 puuta. Puskalla. Ja tuolta meni. Ja nuohan. Joo, toistakymmentä puuta siellä yhteensä kaavettiin ja nyt on päästy jo alas ja tästä sitten lähtee tämä viimeinen tumppi. Ja tätähän ei voinut kokonaisena kaataa, koska niin kuin tuolla nyt näkyy, niin kaatolinjassa siellä menee myöskin sähköjohto, tuolla ilmajohto. Ja se olisi kyllä tullut sitten tonttiin, jos se olisi sieltä kokonaisena kaavettu. Tässä kohteessa oli tilattu pelkät kaadot, mutta koska tämä nyt tällä talakoilla meni, niin piti tuossa sitten vähän jelpata noita muita ukkoja ja ottaa tuosta vähäsen sahailla sitten noita pätkiä. Ja kyllähän tuon huomaa, että kun koivua kaataa, niin yleensä ne tyvet, ne on hiekkasia. Ja kun on kaatosahasta tehty, niin ei tuo ketju kyllä nyt ihan sillä tavalla täydellisesti leikkaa puuta. Eli kyllähän se vähän on jo tylsynyt, mutta siltikin niin sanotaan tuon paksuinen puu, niin se on noin 5-7 sekuntia suunnilleen tuo yksi pätkä, kun sitä sahaa. Et ehkä olisi pitänyt pikkusen viilata noiden kaatojen jälkeen. Sitä kun tulee tyveltä sahattua, niin sillä on yleensä aina jotakin hiekkaa ja kiviäkin saattaa olla. Etenkin sitten tuommoisessa pihalaitapuissa, kun työnnetään esim. vaikka lunta talvella, niin sitten sitä hiekutushiekkaa ynnä muuta lähtee sitten sinne mukaan. Siellä on isäntä sahaa stiilillä. Nyt ei kyllä ihan ketju ehkä haukka kovinkaan hyvin. Aha, nyt siinä kävi niin, että kyllä se taisi tässä tapauksessa tuo puskunketju voittaa. Mutta epäilen, että tuo on nyt ehkä sahattu johonkin kiveen, taikka sitten jopa multaan tuo toinen ketju. Joo, tämä oli tämä kohde tämmönen ja tästä sitten jatkettiin vielä itse asiassa tuonne tien toiselle puolelle. Siellä oli semmoinen kaksiosainen kaato, eli tästä otettiin silloin ensimmäisenä päivänä, sillä oli 2 puuta, tai itse asiassa sillä oli 5 koivua, ja niistä 2 pystyttiin kaatamaan kokonaisena, ja ne otettiin tänä samana päivänä, ja sitten siitä jäi 3 puuta piti sitten kiivetä. Ja ne otettiin sitten toiselle päivälle, koska siinä olisi käynyt sillä tavalla, että olisi loppunut päivästä pittuus. Ei pystynyt sitten venyttämään päivää iltaan, kun siinä oli kaiken näköisiä kyytihommia, mitä piti sitten noille lapsia lähteä kuskaamaan ynnä muuta. Niin sitten me jouduttiin jakamaan tämä sillä tavalla, että oli toisena päivänä. Siitä niiden 2 puun kaadosta, siitä on tulossa video. Se on aika tiukka paikka, se piti saada kaatumaan hyvin niin kuin toisella puolella oli oksia ja sitten se talo ja se piti saada siihen vastatuuleen menemään tielle päin ja sinne jouduttiin tie katkaisemaan siksi aikaa kun ne puut siihen kaavettiin. Kiipeilykaadosta ei tullut videota, mutta on paljon kuvia, niin ne laitetaan sitten kanssa siihen saman videon sitten sinne loppuun.
Mutta sitten tulee ihan oma pätkä niistä kaadoista. Että tämä talkoosavotta, tämä oli hyvin pitkälti tässä. Tämä puu pätkitään ja sittenhän se olikin sillä sipuli. Täydellä mahalla lähdettiin sinne toiseen paikkaan. Mitäs minä olin, mulla oli jotakin juttuja oli mielessä tuosta tulevaisuudesta. Nyt ei äkkiseltään enää tuu mieleen. Nyt pitää lähteä minun jatkamaan noita työhommia. On tilauksia tullut tosi paljon ja nämä lähiviikot käytännössä myyty jo aika lailla täyteen. Tuo huhtikuun alkupuoli oli tosi aktiivinen ja samoin oli tämä loppupuolisko ja vielä sitten tuo toukokuun alkupuoli ainakin on muutamalle viikolle kyllä hommaa yllin kyllin. Niin katsotaan, jos saadaan nämä puukaatohommat, niin päästään sitten tonne tontille jo melkein sitten tekemään kaivuhommia. Saadaan se joki sieltä kuntoon. Siellä olisi vielä vähän multien ja savikon levitystä. Ja saadaan sitä sitten eteenpäin. Melkein siitä pitää jonkunnäköistä videopätkää kanssa ottaa. Mutta pistäkää ihmeessä kanava tilaukseen. Ja kommenttia tulemaan. Saa laittaa kysymyksiä, kuulumisia ihan joka puolelta Suomea, joka puolelta maailmaa. Missä ootte, missä päin katsotte, minkälainen on ollut sää siellä teillä tai mitä muuta ihmeellistä on tapahtunut, niin kaikenlaisia kommentteja tai kysymyksiä niin pistäkää ihmeessä tulemaan. Akujelppi sitten niihin vastailee. Mutta nyt minä lopettelen höpöttelyt täältä ja lähden sitten jatkamaan noita työhommia tuonne maaston puolelle. Se on kiitoksia näkemisiin ja palataan taas asiaan muutaman päivän päästä. Se on moi!